Tervetuloa seuraamaan golf-ohjelmaa mielenkiintoisten vieraiden seurassa. Tänään seurassamme on ehkä mielenkiintoisin ihminen, raskas sarjalainen Esa Tiki Tikkanen. Tervetuloa. Moi. Terve. No niin. Nyt pitäisi tehdä showta. Aha. Onnistuuko? No kyllähän se multa menee. Paljon huhuihan, sullahan on mahtava ura. Kahdessa eri joukkoissa 5 Stanley Cupia. Kukaan toinen suomalainen ei ole siihen päätynyt ikinä. Ja voi olla, ettei päädykään. Mutta sitten on aika paljon huhuja ja kaiken näköistä legendaa, niin voisitko muutaman tämmöisen tositapahtuman kertoa? Esimerkiksi sulla on aika paljon presidenttejä ja tavannut Yhdysvaltain presidenttejä, niin ne on musta ihan hauskoja juttuja, jos ne on totta. No onhan ne, että golfin parissa tutustunut niihin. Ja ensimmäisen kerran, kun pääsin ammattilaiseksi ensimmäisen kaudella, heti olin rookie ja sitten meidän omistaja Peter Parklinton, joka tunsi ex-presidentti Fordin, ja ensimmäisen kerran, kun mentiin sitten jouluaikana siinä, kun saatiin pieni tauko, mentiin Palm Springsiin pelaa golfia, ja Jarin kanssa 9 reikaa pelattiin. Jari sanoi, että me tavataan president Fordi tuossa, ja itsekseen ajattelin siinä sitten, että se on autodealeri, että ei tullut jenkkien presidenttiä silloin luettua koulussa, että ketä on ketä, että mennään siinä sillan alta mennään, ja siinä on meidän omistaja Peter ja President Fordi, ja Jari kättelee vanhempana niitä ensimmäisenä, ja se esittelee President Fordille Jari, ja sitten se esittelee mut, ja mä kysyn siltä, että minkälainen Mustang teille tulee ensi vuonna. Mä luulin, että se on autodealeri. Ei siinä mitään, Peter Buckley, meidän omistaja, nauraa siinä, sanoi Jarille, että vieppäs toi tiki pois nyt täältä. Sitten se vei, me pelattiin 9 reikää, mentiin hotelliin, suihkuun, ja sitten oli koktelitilaisuus niiden Palm Springsin talossa siellä, ja mentiin sinne jonossa taas kättelee, ja sitten toi presidentti sanoi, että tässä tämä hullu suomalainen, joka haluaa ostaa meiltä auton Peddy Fordille. Ja mä sanoin ihan tosissaan, joo kyllä, että mä haluan ostaa sen uuden Mustangin niiltä, ja kaikki nauraa mulle. Ja mä oon suomalainen, että enkä välitä niistä mitään, ja mennään sinne taloon ja kierrellään siellä. Sitten mennään siihen kirjastoon, silloin oli hieno kirjasto siellä, ja siellä on sellainen kauhea kotka, kultainen kotka, ja mä luen sitä 25. United States of American President General Ford, meidän omistaja koputtaa selkään, nyt sä tiedät, ketä se on, hey, thanks you tell me now. Mä luulin koko ajan, että se omistaa autofirmaa ja kaikkea. Sitten piilotteli vähän aikaa siellä kulmissa, kun aina kun se tuli, meni piilokulmaan, ja ei se meni hyvin sitten, ja alettiin nauraa sitä juttua, ja kyllä nämä presidentit on mukavia. Herra Trump on sulle kans tuttu kaveri New Yorkin ajoilta. Onhan Trumpikin, ja siis moni presidentti. Trumpille kävi sellainen 94, oltiin New Yorkissa, voitettiin justiin 7. peli Vancouveriin vastaan, ja ESPN:n laivina siinä on, ja en tuntenut häntä silloin vielä, ja tuli siihen mun ESPN-haastatteluun kesken ja ihmettelin, kuka kaveri tää on. Niin otin samppania, tai mulla oli kädessä samppania siinä, Don Benio, kaadoin sen päähän ja vähän ravistelin. Niin ei ollut tupeeta, hei. Sen mä voin sanoa. Hei. Ei ollut tupeeta. No niin, tulihan sekin selvinnyt. Niin, ja ei mennyt kuin 2-3 päivää, kun juhlittiin. Siinä oli kaikki juhlat tehty. Niin tuli puhelinsoitto, että Donald Trump on kutsunut sut Atlantic City hänen kasinolleen. Että siellä on Miss Universityt, ja siellä oltiin sitten Trumpin kanssa istumassa. No eli ei mennyt vihkoon sekä homma. No ei oikein, mutta hyvin tuttuja. Että onhan noita Clintonia. Clinton on erittäin mielenkiintoinen golfari. Okei. Okay. Oltiin Clintoni tavattiin Washingtonissa, pelattiin finaali Detroitiin vastaan ja hävittiin Detroitin 4-0 suoraan, niin tuli kättelee siellä meitä ja kutsui Valkoiseen taloon yksityistuurille, kun oli pikkutytöt silloin vielä mukana, ja ne oli huutanut siellä katsomassa, hei Billy, ja joku nainen oli sanonut, että se on USA:n presidentti, ja pelin jälkeen sitten se tuli kertoa tämän tarinan mulle, että se on kutsunut meidät seuraavan päivän Valkoiseen taloon. Mutta sitten se tuli kutsu Häkkisen Mika ja minä, ja mentiin Ruotsiin pelaa golfia sen kanssa. Niin okei. Okay. Se oli ihan, ja kyllä se aina huijasi siellä, että potki aina pallon vähän eteenpäin. Mutta oli erittäin mielenkiintoinen mies siellä. No mites golfi sulle? Mistä tämä alkoi? Alkoiko tämä silloin, kun sä siirryit NHL:ään? Ei, tämä alkoi 85 Prahassa.
Aira Virta pelasi golfia, silloin opetti mulle ja silloin oli sitten oikein käden maalat ja mä pelaan vasemmalta ja mä pelasin kädet väärinpäin ja ensimmäinen lyönti oli parkkipaikalla, että siellä autopellit kolis vähän ja sieltä jatkoi ja sitten Aira sanoi, ei tossa tule mitään, että sä voit lopettaa pelaamaan jääkiekkoa, niin kyllä se oli ihan, siitä se lähti sitten, kun Edmontonissa paljon pelattiin aina talven aikaa, kun se kausi on niin pitkä, niin meidän omistajamme ei mene Palm Springsiin ja kaikki niin Jenkeissä tuolla, missä oli aina lämpöllä, Floridassa oltiin pelaamassa, niin aina siihen aikaan. Niin tota, se oli tosi makeeta, että sai sellaisen niin breakin jääkiekosta pois, että saati olla viikko auringossa ja ihan rentoutuu ja tapaa näitä ihmisiä. Ja onko mä ymmärtänyt oikein, niin valtaosa niin kuin NHL-pelaajista pelaa golfia? No suurin osa, sanotaan noin 90% niin, pelaa, niin, että, se, on niin että se on niin iso ja kumminkin se siinä tarvitsee sen breikin. Moni jääkiekko niin kuin, omistajat, noi NHL-omistajat, niin ne haluaa, että ne saa sellaisen pienen breikin siinä keskellä kautta ja ettei ole liian pitkä, että kumminkin siellä on niin kuin, 4 vaihetta Vancouverissakin, 100 vettä talvella ja sitten pakko päästä aurinkoon. Miten Suomessa? Pelaatko sä paljon golfia Suomessa? No kyllä, täällä on näitä turnauksia kaiken näköisiä, että halutaan mukaan. Ja mun mielestä se on kiva ja se on sellainen niin yhteishenkele, että ei, ennen vanhaa mä pelasin ihan tosissaan, että melkein 3-4 tuntia oli driving rangeilla harjoittelemassa, mutta sitten se loppuksi alkoi venymään 6-8 tunnin pituuset. Ja nyt tänä päivänä mä pelaan näitä niin tuureja tai näin, mitä näin on. Kutsukilpailuita ja hyvän tekeväisyyksiä, niin se on paljon hauskempaa. Siellä pääsee keskustelemaan erilaisten ihmisten kanssa ja pääsee tutustumaan niihin. Niin ja sitten sä et ole mikään hirveä tuppisuu. No, siinä on varmaan aika rento meininki siinä ryhmässä. On ja sitten se on hauskaa, tiedäksä, että ennen vanhaa kun mailat lenteli, silloin kun pelattiin aikoinaan Suomi-Ruotsi näitä jääkiekkoja pelejä, niin siellä oli Ulf Samuelsson, jonka kanssa pelasi NHL, niin se heitti mailat veteen ja oli niin tosissaan. Nehän oli ihan kivoja pelejä, mutta nyt se on loppunut, kun kumminkin ne ei kaikki kerki. Ja tänä päivänä NHL-pelaajat on erittäin kiireellisiä kesällä ja se on jäänyt vähemmäkseen. Mutta kyllä kymmenkunta näitä turnauksia on, hyvän tekeväisyyksiä ja sitten muuten mennään pelaamaan poikien kanssa, niin se on hauskaa. Niin kuin sanoin, että se pitää olla sellaista sosiaalista, ettei mene mitään sinne, että jos menee huono lyönti, niin ei aleta heittele mailoja, vaan naureskellaan. Eli se on niin kuin rentoutumista vaan, että se tulos on mikä on, mutta siitä osaa nauttia siitä pelaamisesta ja friendien kanssa olemisesta. No kyllä, ja sitten kun ennen osas lyödä ja silti pystyy lyömään palloa, että päästään eteenpäin, ja sittenhän se on ikävää, jos joku tulee, joka ei pysty lyömään ja menee 2 metriä per lyönti, niin sitten se on vähän ikävää, mutta sitten kun sulla on hyvä ryhmä ja sulla on kivaa, niin se on kivaa. Ja sitten varsinkin nyt minkälaista keliä Helsingissä tai Suomessa on ollut, niin tämähän on mahtava pelaa. Kyllä, kyllä. Pitäisikö meidän mennä vähän katselemaan, miltä se näyttää? Vai miten, mun piti vielä kysyä, miten nuo paikat? Kestääkö sun paikat? Sua on kans viiletty joka puolelta. Kyllä, ne golfi aina kestää. Golfi aina kestää, no niinhän mä vaan arvelin. Mennään katselemaan. Saadaan vähän niin kuin lisää showta. Tuohon häkkiin pitäisi osua. Aha. Nämä kepit, kun katsottiin, näissä on myös oma story. No on, että kerroin tuossa, kun oltiin Edmontonin kanssa tuolla Edmontonissa, niin Grand Furyhän pelaa paljon. Se pelaa 3-4 varmaan tuuria tuossa niin hyvän tekeväisyyttä koko ajan. Okay. Ja, se on pingin pelaaja. Ja mä sanoin, että mä tarvitsen uuden mailan, niin sanoin, minkälaiset ja minkä kokoiset. Mä sanoin, punaiset. Kun me saatiin silloin aikoina 8-5, kun me voitettiin mestaruun, niin oltiin pingin tehtaalla siellä, niin mittas meidän kaikki mailat ja antoi meille sitten mestaruusmailat. Niin siitä lähtien niin pingin on ollut mun mielestä ja Grantti lähetti sitten näin. Ja okay. Kyllä mä oon tyytyväinen ollut. Vaikka ne on veskari, tuulimyllyn mailat, niin mitäs toimii? No, mutta tsiikataan muutama veto, niin katsotaan, onko tässä mitään tehtävissä vai onko se virheitä? Okei, no mä otan hanskan. Ihan tosissaan vedetään. Ihan just noin pitääkin. Ei, tänne tule pelleille. Ei tietenkään. Otetaan me kiikarikin. No voit sä tsiikaa tuon, ota vaan matka, niin tiedät vähän millä sä lähdet liikenteeseen tuossa. Sehän näyttää epäilyttävästi 3 metriltä, mutta sä tiedät, että ne voi olla optisia harhoja. Millä mailla tässä pitää lyödä? No siinä seiskalla. Mä olin kädi. Ah jaa. Mihin me lyödään? No mustaa pistettä, tässä sä näet sit mitä tapahtuu. Okei. Okay. Aukotonta dataa, edes sä et voi kyseenalaistaa. Tässä tapahtuu kaikki just niin kuin tapahtuu. Eli toi musta? Joo. Okei.
Oliko hyvä? No, toistaiseksi. No niin. I rest my case. No niin. No se on nyt tietysti 2,1 metriä vinoa, mutta aika virheitä. Onko tämä niin kuin, onko hyvä parempi rautapelaaja vai drive-pelaaja, puumailla pelaaja? No molemmat, että tämä oli vähän tyhmä kysymys. Siis sanotaan näin, lähipeli on aika kohdallaan. Okei. Okay. Siinä on niin kuin, tämä on, mä pelaan vasemmalla, mä pelasin lätkää vasemmalta, kokeilu oikein puolet, niin ei tullut mitään. Okei. Okay. Mutta tämä onko lätkä? Lyönti ja sitten tuo tarkkuus on niin kuin, monella jääkiekkoilijalla on erittäin hyvä lähipeli. Niin kuin katsot, että tuossa niin edesmennyt Matti Hakman ei lyönyt pitkiä palloja, mutta kun se pääsi tuohon 10-20 metrin greenille, niin kaikki oli siellä puolen metrin sisällä kupista. Se on totta, se on ihan totta. Se on niin kuin auttanut ja sitten oli tietenkin meidän maalivahtiosasto, joka Markkanen oli aikoinaan maajoukkueessa, pelasi golfia. Niin joo, joo, niin pelasi kyllä. Ja kiva olla pelannut sen kanssa golfia, nähdä sen lyönti, miten erilaiset se on kuin meillä. Se on niin rento ja me ollaan tällaisia puukapuloita. Mutta hänhän on mennyt toista reittiä. Hän on ensin pelannut golfia ja sitten ruvennut leikkiä tuulimyllyyn. Te olette taas eka pelannut kiekkoa. Joo, ja tuossa niin moni, joka on pelannut jääkiekkoa ja sen jälkeen siirtynyt golfia tai pelaa golfia, niin kyllä se on niin kuin mielenkiintoista nähdä, minkälaiset erilaiset lyönnit meillä on. Kyllä. Ja se on aina naureskellaan. Mutta musta mä niin kuin diggaan opettaa sillä lailla, että mikä oikea ja väärin. Ei semmoista ole olemassakaan, mutta sitten, että mailan tulosuunta ja lavan asento on oikein, niin silloinhan ollaan niin kuin jäljillä. Sitten jos se nyt menee niin kuin 2 metriä vinoa 130 metriä päähän, niin miten se voisi olla väärin? Ei mitenkään. Liian lyhyt. No se on eri asia, mutta taas sitten suhteutetaan tuohon mailan vauhtiin, niin se on ihan niin kuin täydellinen, ei sitä voi parantaa. Sitten pitää saada lisää reissua mailaan, mutta sittenhän se toki häviää. Mä tykkään Trackmanista sillä lailla opetusvälineenä. Tämä just kertoo, että mitä siitä on saatavissa, jos se on tuossa noin. Niin mitä jos toi meni kaksi, mitä sä sanoit? 2,1 metriä niin, vasemmalle. Ei ollut tuulta yhtään. Ei, tää on, nyt vedetään niin kuin vakuumis. Okay. Sä otit tuulen mukaan, Jari. Se olisi Chigani kiikareille eka, niin se olisi tullut parempi. No mut nyt mä haluan vielä toisen lyönnin, ettei tää ihan jägää. Saat se. Nyt mua alkoi jännittää. No niin, tää oli tarkoituskin. Ei kyllä, rootahan me pelataan. Oho, nyt meni vähän ennen. No ei nää, siis pieniä silakat joulukoon. Se löyt vähän lujempaa. Jos se nyt on 8 metriä vino, niin sehän nyt oikeasti ei ole vino. Mutta tämä on niinku, taas katsellaan taikanäppäintä, niin se mitä se pitäisi tehdä ja se tekee, niin se on siinä. No niin. Joko, kuka sun mielestä on niinku paras kiekkoilija golfari, joka on niinku ensiksi pelannut niinku kiekkoa huipulla ja sitten pelaa golfia? No en mä tiedä, aika tasas. Christian Ruutto on yksi, joka pystyy pelaamaan, mutta senkin pystyy sekoittamaan. Katsotaan, hei, jos se pelaa mun kanssa, niin silloin niin menee aina välillä, että kun no sanotaan, että lyö kovempaa, niin se alkaa lyömään. Ja meillähän on hauskaa, kun me pelataan tällä jääkiekkoilla, pelaa golfia kesäisin aika paljon yhdessä, niin me mennään pelaa yhdessä, ja sitten kun mä alan selittää siellä, niin kaikki menee sekaisin. Hirveän yllättävää. Niin, mutta onhan se siis kiva, että me pystytään pitämään hauskaa. Joo, se on mun niin aina sanonut, että kun me pelataan golfia, niin pitää olla hauskaa. Kyllä, ja kyllä. Se on ja tuolla golfkentällä, kun sä meet, kun sä näet ihmiset, jotka on tosissaan katsoa 10 kertaa, mistä lyö pallo ja miten lyö. Ja se vie niin paljon aikaa, mutta kun jääkiekkoilijat on sellaisia hyviä ne rentoja, että yritetään mennä siitä ja pelata. Kyllä se on, kyllä mä nautin päästä ulos, päästä kavereiden kanssa. Ja on siellä sitten miehiä tai naisia, mutta siis sanotaan näin, että se on ollut yksi sellainen rentouttava elementti. No toi on hemmetin kiva kuulla, koska se, mun mielestä sitä pitäisi pelata enemmän noin, ettei jokainen ei ole niin Stanley Cupin finaali, jokainen niin harjoituskierros. No et voi vähän nauraa itselle ja muille. Mutta toki onhan tämä teille keskimäärin helpompaa kuin normaali ihmisille. Te olette niin huippu-urheilijoita, ammattiurheilijoita, silmä-käsi-koordinaatio on tietysti normaalia parempi. Se nyt on selvä juttu. On. Ja sitten kumminkin tämä on samanlainen kuin lätkälyönti. Sanotaan näin, että kumminkin suurin osa pelaajista ymmärtää tämän, että ei me olla mitään proota, vaan me mennään pitää sinne hauskaa keskustelemaan. Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että tämä on mahtava keskusteluaihe, golfi lähtee pelaamaan,
firmojen kanssa noita niin kuin turnauksia tällaisiin hyvän tekeväisyyksiin. Siinä pääsee kontaktiin muihinkin ihmisiin ja sit et sä ikinä tiedä, voitko hyötyä niistä tai ne hyötyy itsestäsi. Tällaista golfi pitäisi ollakin. Mutta NHL:ssähän on paljon niinku näitä hyvän tekeväisyys niinku jengin puolelta. Että te pelaat tosi paljon niinku rundeja off-seasonina niinku hyvän tekeväisyyttä. No kyllä, ja kausi alkaa suurimmalla niinku enimmäkseen monella joukkueella alkaa golfiturnauksia. Siellä on kaikki pääbonsorit, kaikki omistajat, kaikki pelaa sen ensimmäisenä. Ja mä muistan silloin ensimmäisen kerran Edmontonissa, oliko se 86, niin mun ryhmässä oli sellainen intiaani. Päällikkö, joka ei ollut golfia pelannut ikinä, ja siinä tultiin 18 reijälle Country Clubilla, ja se ei tiedä millä mailalla se lyö, se on sellainen rotko ja 156 metriä, tai, ja mä sanoin, että ota rautakutonen ja lyö siihen. Niin se otti rautakutosen, löi ja suoraan kuppi. Se voitti auto. Oikeesti? Joo. Ja seuraava sitten oli meidän radio Ron Phillips, joka tuli meidän takaanta, ja se teki hole in one. Sitten se oli ihan tuuletteli, siellä hän voitti auto ja se tuli meidän siihen sitten kanssa, että sori, että ei millään pahalla, sä et voittanut mitään. Niin se oli ekalle. Meillä oli hole in one ekana, mutta sittenhän oli, tiedätkö, meidän, onneksi meidän bonsorit oli siellä sitten ja se sai kahden hengen ympäri maailman matkan lentokoneessa niin, ja kaikki noin. Hienosti meni, mutta niin kuin sanoin, että toi on niin kuin yksi golfi on sellainen laji, että siinä pystyy keskustelemaan. Ellei se sitten ole pro, sä voit mennä jenkkeihin tai jonnekin muualle, se on eri juttu. Mutta tällainen, niin kuin, kyllä mä sanoin, että on yksi hienompia kesälaita, että pystyy keskustelemaan ja pystyy menemään ja pitää hauskaa. Tämä voi mennä liikaa kehumiseksi, lyödään niin kauan tässä, että tulee yksi surkea. No ei, otetaan pari palloa, koska... Tämähän on niin kuin hyvin sun näköinen lyönti. Joo, mä nähnyt tänne aikaisemminkin. Tämä on tosi toistettava. Pistääkö voimaa vähän? No olisi se kiva nähdä vähän, että lähteekö vielä. Oho! No tämähän nyt ihan pelleilyy. Oliko tämä lähempänä sun omaa lyöntiä kenttänä? Tämä oli. Okei. Mitä sä sitten himmailit tuossa alussa? No kato, piti halkoa. Ensimmäinen swingi, niin ettei paikat mene rikki. Joo, ja tuossa nyt näkyy just ton mailan tehtävä, eli... No... Eikö nämä kerro enemmän kuin mun höpötykset? Et 149 piti mennä, 149 meni. No niin. Onko tämä jagää? Sano suoraan. Vai onko sä, niinku, lyöksä noin hyvin normaalisti? En mä joka kerta. No ei tietenkään. Mutta siis... Tämähän matto on helppo täällä tehdä. Tykkäät lyödä enemmän. Onko sinusta helpompi olla matolta kuin nurtsi? No tässä on paljon helpompi lyödä kuin oikein grässi. Suomessa et tiedä, mitä siellä on alla. Siellä on mitä tahansa. Mutta niin kuin sanoin aina, kun Jenkissä paljon pelasin, asuin Miamissa ja siellä pelattu sitten paljon Boca Ratonissa ja siellä New Yorkissa, niin siellä on helpompi. Siellä tietää, että siellä on nurmikko ja Suomessa siellä voi olla joskus multa pelto. Joo, se on totta. Mutta siellä on myöskin Bermuda heinä siellä. Siellä on eri ja onhan joka kentän, mitä ne on yrittänyt niin käynyt pelaamassa, ne yrittää tehdä erilaista, ettei ole samaa. Ja, se on toiminut ja nyt Suomessa on alettu tekemään hienoja kenttiä. Tämä enemmän ja enemmän tulee, että Tapiolan golfi, sitten on tuossa niin Vanajan linna, Kytäjä, niin onhan ne huippukenttiä. Että nyt on saatu vähän isompia nimiä tänne, niin mikä on makeampaa ja mitä enemmän sitten suomalaiset alkaa innostua golfista. Kyllä, mutta onhan teilläkin valtava vastuu niin kuin tämän lajin, et varsinkin nuo junnut, että nehän voi helpommin samaistua. Esimerkiksi jos Esa Tikkanen pelaa golfia, niin mäkin voin pelaa golfia. Et mä näen siinä niin kuin ison lisäarvon tälle lajille, että ei ole... Niin kuin tietyn ihmisryhmän peli, vaan että just kun sinne menee Tikkanen, Kurri, Selänne, niin hetkinen, että toi onkin varmaan aika kova juttu, että noikin pelaa. On. Ja sitten niin tenniskin on yksi iso laji jääkiekkoilijoille. Niin kuin sä sanoit tuossa hyvin aikaisemmin, että se on pallopeli. Se on vähän sama kuin jääkiekko, sun pitää olla silmäkontaktia. Ja niin tenniksessä ja golfissa pitää olla toi kontakti. Ja yksi mikä hieno on, että sä pystyt kaiken ikäisten kanssa pelaamaan. Juuri näin. Että se on niin siinä, että et sä kato, että okei, toi on liian vanha. Niin kyllä nekin pystyy pelaamaan. Kyllä. Ne pystyy lyömään niitä palloja ja mitä niin kuin nähnyt tuossa nyt monen vuoden aikana, niin vanhemmat on tarkimpia kuin nuoret.
ei nuoremmat ole. Taas haluaa, oi nyt mä lyön ton pallon tuonne 500 metrin päähän, mikä ei tapahtuu, vaan ei. Ne pelaa erittäin hienosti. Mut niin, se on sullakin ollut ja mullakin, että se on ollut joskus jonkinnäköinen lisäarvo, kun pitää vetää koko ajan niin syylari punaisena ja lähtee minne vaan, mutta ehkä sitä nyt sitten vanhemmiten tajuu, että ehkä se olisi kivempi jatkaa tuosta väylältä. Niin, se oli mielenkiintoista, sen tuossa hokipuulissa, kun ollaan pelattu monta kerran vuodessa, niin mulla on ollut aina pisin drivein siellä, että nyt pari vuotta ollut, ei ole päässyt, kun yrittänyt liikaa, että on mennyt mettään suoraan. Mutta kyllä sen huomannut nyt, että kun vähän otat vauhtia ja alat tekemään, niin paikat pysyy ehjänä. Mutta mun täytyy sanoa, että tämmöinenkin on aika, itse asiassa ei ole niin helppo juttu, mitä sä tuossa itse näytit, että ottaa vauhtia. Eli sä oot 75 mailista pystyt lisäämään 83 mailiin niin, että sä osut siihen hyvin, niin ei sekään nyt ihan joka jätkältä onnistuu, ikävä kyllä. No. Et sekin on niinku taitolaji, että sulla on niinku eri lyöntejä samalla mailalla, kuitenkin osuman laadusta ei tarvitse kärsiä. On, ja nyt mä kehun sua liikaa, otat vielä pari. Kyllä nyt jotain pitää sattua. Mitä sä haluat tehdä? En mitään, siis itse asiassa nämä on tosi hienoja lyöntejä, eli musta niinku kone kertoo enemmän kuin kuva. No, mut mä vaan mietin. Mä mietin, että pistäisikö mä kokeillaan. Eli isompi hukki. Mä yritin, että jos siinä olisi puu eessä, niin vähän. Mutta tämä show vesiytyy, nämä on ihan hemmetin hienoja lyöntejä. Sä teet vähän niin kuin kaikki, mitä sä sovit ja yrität. Tämä on 2,5 metriä vino, jälleen ihan superhyvä osuma. Eli nyt se, mistä se hukki tuli, että sä tiputit mailla vähän enemmän sisälle. Ja kyllä. Tämä on vaan niin kuin hashtag, ei ole kummonen homma. Mutta isoin asia mun mielestä kuitenkin on se, että tässä näkyy just nämä, että mikä on teknisesti oikein tai näin, että kun näkyy, että on niin kuin valtava määrä lyöntejä ja on pelannut paljon ja hemmetin hieno silmäkäsikoordinaatio, niin tämmöistä lyöntiä kun sulla on, tämän voi vaan sotkea. No sepä se, kun päästään tuonne multaan, niin siellä tulee välin tuffia. Kyllä sä myönnät sen, että kyllä se on tässä vaan pirun paljon helpompaa kuin siellä. Mutta toisaalta eihän se mihinkään muutu, mutta kyllä se pääkoppa tekee ihmeitä. Kyllä. Mutta niin se tekee varmaan lätkässäkin, että miksi tietyt pelaajat aina pärjää, kun on tietty paikka, niin varmaan samoista asioista. No toi on mielenkiintoinen, kyllä. Ja sitten kun katsoo noita niin kuin runkosarjaa, kun siellä on kumminkin, siellä menee pistepörssi, kun tuijotetaan erittäin paljon ja näitä maalintekijöitä. Sitten kun alkaa playoffit ja tuomari pistää sen pillin taskuun ja siellä aletaan niin kuin, ottamaan miestä vähän mittaa. Ja, niin kuin, tulee sellaisia paikkoja, niin kuin Game 7, sama kuin golfissa on joku players tai masteri tai mikä tahansa. Se viimeiset reijät, nehän on pahimpia. Kyllä. Siis pääkopaltaan, mutta jos sä pelaat sen niin kuin sä osaat, ei pitäisi olla mitään, mutta se on. Ihminen on erittäin hankala siinä, jos alat ajattelemaan liikaa. Mutta jos sullakin on niinku kahdessa seurassa 5 Stanley Cupia, niin jotain playoff-pelaajahan se olit sinäkin. No sanotaan, että mä, silloin kun alkoi, jengihän vihasi mua pelillisesti. Ja tosi. Että, joo, ja ne sanoi, että ei tuollaista pelaaja kannata, mutta sitten kun alkoi pelit, niin sitten haluttiin kaikki. Se oli silloin, mulla oli aina, että tärkeintä on voittaa se Stanley Cup, että sitten kun pelit alkaa, niin sitten pitää olla 100% valmis ja jokainen pelihän on eri. Ei siis, silloin ei pelata enää pisteistä, silloin pelataan vaan voitosta. Ja kyllä se oli niinku sellainen naurettava, tai itsekin vielä naureskinen, sitä kun oltiin Gallagherissa, se Game 7, ja oltiin 3-0 häviöllä. Ja meidän valmentaja makleri otti aika lisää ja kysyi, että mitä he pojat te teette, että tämä on hei Game 7 ja me ollaan 3-0 häviössä, että kuka haluaa pelata. Mä sanoin, että kyllä mä haluan pelata, pistä mut jäälle, niin mä teen maali. Niin, ja siinä tuli heti ensin, tuli kiekkoja siniseltä lämäri ja Vermoni längistä sisään ja siinä pelissä sitten ei hätrikin jatkoajalla Game 7 ratkaisi, että voi päästä jatkoon. Ja kyllä se on sellainen, että noi pelit on niinku sellainen, mä oon aina katsonut, että ne on yksittäisiä pelejä, ne ei ole mitään sarjapelejä, vaan joka peli on eri, siellä voi tulla isompi jätkä taklaamaan, kun meidän säännöt oli erilaiset silloin. Joo, silloin ja silloinhan sai tehdä mitä vaan, saatiin roikkua ja saatiin halata ja tänä päivänä ei saa koskea kehenkään, mutta kyllä se on niinku nopeammaksi tullut isompia pelaajia, niin kuin golfikin.
isompia, vahvempia ja urheilijoita. Urheilijoita. Ennen vanhaa ne oli polttisikaaria siellä ja katsot John Daly, joka lyö 400 metriä ja polttaa sikaaria. Kyllä se oli kiva katseltava silloin, mutta nyt niin kun katsot tuota golfin rankingia, niin se on aika tasasta. Nuoria tulee ja yksi mikä hieno Tigersi tulee takaisin. Niin kyllä siellä on vieläkin niin noita vanhempia, eihän ne ole vanhoja vielä, mutta siis vanhemmat pystyy nuorimmille, mutta kyllähän niin kuin jääkiekossakin nämä nuoret niin voimakkaita, nopeita, että se voi sekunnissa olla toisessa päässä. Totta. Niin, se on ihan käsittämätöntä. Nyt päätetään täydelliseen suorituksiin, Esa Tikkanen, eli nyt tulee viimeinen lyönti. Mä tässä vaiheessa jo kiitän miljoonasti hauskoja juttuja ja jatkakaa NHL-ukkojen kanssa lajin pelaamista ja näkyvyyden lisäämistä tekee meille kaikille hyvää. Pistääkö voimaa nyt? No nyt vähän niin kuin ruutiin. Virtaa kintaisiin. Ja tämäkin oli hyvä. Eli kun sä löit lujempaa, niin sä löitkin hiljempaa. Oho. Niin, näin siinä käy. Hei, iso kiitos. Hei. Tämä oli tosi siistiä. Kiitos. Thanks. Kiitos.